Joo, kiitoksia tosi paljon. Tässä vaiheessa on hyvä astua remmiin, kun on enää yhteenvedon aika. Kiitos Paulalle erittäin hyvästä seminaarin järjestämistä. Mä sanoisin vielä, että vielä kerran aplodit aivan meidän loistaville esiintyjille ja myös Paulalle. Ja tosiaankin tämä oli nyt meidän kolmas TITA-seminaari. Me on järjestyksessä ja ensi vuonna varmasti on neljäs ja saa nähdä Pipu, eli toisen STN hankkeen kanssa yhdessä. Ja saa nähdä, mikä toimihanke on sitten ensi hallituskaudella ja niin poispäin, missä mennäänkään. Ehkä muuten tuli mieleen tästä tekoälystä, että ensimmäinen tämmöinen automaattinen käännösohjelma pitäisi varmaan tähän sote-uudistukseen saada, että kansalaiset myös oppisi tämän tietää. Mutta toi oli vitsi ja hei, kiitos kaikille, oli erittäin hyvä seminaari. Toivottavasti nautitte yhtä paljon kuin minä, opin ainakin paljon ja hyvää vapun odotusta. Kiitokset.